Tervetuloa kestävien energiaratkaisuiden pariin ja sen aurinkoenergia-osioon. Jos tarkastellaan sitten tätä järjestelmän yhtä tärkeimmistä laitteista, eli inverteriä. Eli tämä inverteri on vaihtosuuntaan ja se on laite, joka muuttaa sitten paneelien tuottaman tasavirran vaihtovirraksi, jotta voimme käyttää sitä sitten näissä kodin sähkölaitteissa tai jos käyttöä ei ole tarpeeksi, niin voimme ylijäämän sitten syöttää tuonne valtakunnan sähköverkkoon. Eli näitä sitten löytyy useita kappaleita, erityyppisiä, eri kokoisia, eri tehoisia ja valmistajia on useita kappaleita maailmalla. Eli kun meillä on tällainen verkkoon kytketyn järjestelmän inverteri, niin siinä tämä inverteri tahdistuu siihen verkkojännitteeseen ja sen yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on tuo saarekesuojaus, Undy Island Protection, joka sitten katkaisee virransyötön, kun tulee esimerkiksi sähkökatko ja verkkojännite katoaa. Eli tällä on hyvin suuri merkitys siihen turvallisuuteen, eli kun siellä verkossa sitten mahdollisesti näitä huoltotöitä tehdään, ettei käy sitten niin, että nämä verkon alueella olevat aurinkoenergiajärjestelmät syöttäisivät sinne verkkoon tuottamaansa energiaa ja tekisivät siitä verkosta sitten jännitteisen, joista nämä huoltoa suorittavat henkilöt eivät sitten olisi tietoisia. Eli se olisi merkittävä työturvallisuusriski. Eli järjestelmä ei toimi silloin, kun sähköverkosta ei tule sähköä. Eli tavallaan tällä perinteisellä verkkoon kytketyllä järjestelmällä ei voida sitten ajatella, että se toimisi myös sähkökatkojen aikaan tällaisena varavirtana. Eli silloin tarvitaan järjestelmään lisää komponentteja, jos sitä halutaan siihen tarkoitukseen käyttää. Ja näissähän moderneissa malleissa se hyötysuhde oli hyvinkin korkea, eli tuolla 98% luokkaa. Eli häviöt on melko tehokkaasti minimoitu. Ja näitä löytyy sitten sekä sisä- ja ulkotiloihin sopivia malleja. Ja tosiaan eri teholuokissa, eli määrittyy sitten sen mukaan, että paljonko näitä paneeleja on järjestelmään hankittu ja mikä niiden yhteenlaskettu teho on. Ja näille on sitten asetettu, että niiden tulee täyttää SFS-EN 50438 standardin, joka on sitten suomalainen standardi, tai sitten tuo saksalainen VDE-AR-N4105-2011 version vaatimukset. Eli aina kun puhutaan sähköstä ja siihen liittyvistä töistä, niin ensinnäkin laitteiden tulee täyttää tietyt standardit ja sitten tietenkin järjestelmien asentajien tulee omata tarvittava pätevyys. Jos katsotaan hieman niitä eri inverterityyppejä, niin meillä on yksivaiheinverttereitä, joiden tehot on siitä 1000 wattista ylöspäin. Ja tässä tämä inverteri kytketään sitten verkon yhteen vaiheeseen, mikä tarkoittaa sitä, että tämän järjestelmän tuottoa voi hyödyntää pelkästään ne laitteet, jotka on kytketty tähän samaan vaiheeseen. Eli käytännössä
tämä on sitten ainoa vaihtoehto näihin pieniin järjestelmiin. Sitten on kolmivaiheinverterit, tehot suurin piirtein tuolta 3000 wattista ylöspäin. Ja tässä tietenkin etuna on se, että saadaan ne kaikki kolme vaihetta käyttöön. Eli voidaan hyödyntää tätä tuotettua sähköä sitten kaikissa näissä kodin sähkölaitteissa. Ja toki tässä sitten vaikuttaa se sähkölaitteiden ryhmittely, eli miten laitteet on mihinkin vaiheeseen kytketty ja miten ne ovat päällä. Eli tavallaan voi olla niin, että joissakin vaiheissa se kulutus on suurempaa ja sitten sitä energiaa, kun järjestelmä tuottaa, niin se kulutus eri vaiheiden välillä ei aina ole optimaalista siihen tuottoon verrattuna. Sen lisäksi on mikroinverttereitä, ja ne on sitten paneeli- tai paneelivarikohtaisia, ja tehot lähtee sitten sieltä noin 200 wattista. Eli näillä taas sitten saadaan optimoituista järjestelmän tuottoa, eli silloin varjostuksella on yleensä pienempi vaikutus, kun yhden paneelin varjostuminen ei vaikuta koko järjestelmään, kun käytetään mikroinverttereja. Ja sitten myös silloin, kun meillä on paneeleita mahdollisesti eri ilmansuuntiin, jolloin se tuotto suunnasta riippuen vaihtelee. Se, mikä tässä on sitten haittapuolena, niin nämä ovat yleensä hivenen kalliimpia kokonaiskustannuksiltaan hankkia. Ja aina kun järjestelmään lisätään komponentteja, niin sitten kasvaa tämä vikaantumisen riski ja myös huollon tarve mahdollisesti. Siinä on kuva inverteristä, joka on asetettu ulos tämmöiseen määrinteeseen asennettuun järjestelmään. Ja vastaava, jos mietitään sitä inverteriteknologiaa, niin siinäkin on viime vuosina tapahtunut kehitystä. Ja luonnollisesti mitä laadukkaampia inverttereitä valmistetaan, niin sieltä löytyy sitten suuri määrä elektroniikkaa ja komponentteja, joilla se inverterin toiminta pyritään tekemään mahdollisimman tehokkaaksi. Kuvassa näkyy paneelikohtainen mikroinverteri. Eli silloin kun järjestelmä toimii normaalisti, niin nämä ovat huoltovapaita. Ja useimmat mallit luonnollisesti säänkestäviä, koska paneelit ulkotiloissa sijaitsevat. Sitten niistä saattaa löytyä esimerkiksi näyttö tuottotietojen katseluun ja etäseurantajärjestelmä integroituna, jotta voidaan katsoa, miten paneeli milläkin hetkellä energiaa tuottaa. Ja näissä samaten tähän sähköverkkoon liittyen, niin yleensä toiminnassa vain silloin, kun ovat verkkovirtaan kytkettynä, eli tällaisessa perusjärjestelmässä. Kun mietitään järjestelmän tuottoa ja sen tuoton kulutusta, niin useimmissa inverttereissä on koskettimet, joilla voidaan sitten ohjata vaikkapa varaajassa olevaa vastusta päälle ja pois. Eli silloin inverteriin asetellaan tehoraja, joka määrittää, milloin nämä koskettimet sitten sulkeutuu tai avautuu. Jos otetaan esimerkiksi sähkölämmitteinen talo, jossa on myös sitten sähkölämmitteinen vesivaraaja, niin voidaan määritellä inverterin, että kun meidän paneelien
tuottama teho ylittää esimerkiksi 2000 wattia, niin tuo kosketin sulkeutuu ja kontaktori laittaa sitten tämän vesivaraajan vastuksen päälle, jolloin sitten meillä on kulutusta, johon tätä energiaa voidaan syöttää. Eli minimoidaan se verkkoon syötetyn sähkön määrä, koska siitä useimmiten saadaan se hyvin pieni korvaus, niin tällä tavoin ainakin voidaan kasvattaa sitä omakäyttöosuutta. Eli lähtökohtaisesti ihan aurinkosähköjärjestelmät eivät sovellu optimaalisesti lämpimän käyttöveden tuottoa, vaan lähinnä tällä keinolla nimenomaan pyritään kasvattamaan sitä omakäyttöosuutta. Ja sitten taas vastaavasti, kun se teho laskee alle sen asetellun rajan, esimerkiksi 1800 wattia, niin tuo kosketin taas sitten aukeaa ja sammuttaa sen vastuksen. Eli silloin taas oletetaan, että se tuotettu energia voidaan kuluttaa sitten muissa kodin laitteissa sillä hetkellä mahdollisimman hyvin ja minimoida näin sitten tämä verkkoon syötetyn sähkön määrä. Sen lisäksi inverttereissä on mallista riippuen mahdollisuus jakaa PV-järjestelmä kahteen erilliseen kenttään. Eli kuvassa näkyy kahteen eri ilmansuuntaan olevat paneelikentät, joilla tietenkin on sitten vaikutusta siihen kokonaistuottoon, jos nämä järjestelmät olisivat kytketty yhdeksi kokonaisuudeksi. Eli tässä tavallaan nämä paneelikentät toimivat kahtena erillisenä järjestelmänä, jolloin niiden tuotot eivät suoraan vaikuta toisiinsa. Eli tietenkin kun tuolta epäedullisempaan suuntaan suunnatusta paneelikentästä tulee pienempää tuottoa, niin se ei sitten vaikuta negatiivisesti tuohon suuremman järjestelmän tuottoa, mikä on sitten optimaalisempaan suuntaan. Ja samaten tietenkin tällä voidaan minimoida myös niiden varjostusten vaikutuksia eri paneelikenttien välillä. Aiemmissa kuvissa vilahti tämä turvakytkin. Eli tämä kytkin täytyy asentaa sellaiseen paikkaan tämän inverterin ja sähkökaapin väliin, että näillä verkkoyhtiön henkilöillä on pääsy tälle kytkimelle, jotta he voivat sitten tarpeen mukaan kytkeä tämän järjestelmän pois verkosta, esimerkiksi huoltotöiden ajaksi. Ja joissain tapauksissa asennetaan myös inverterin ja paneeliston väliin, jos siinä inverterissä ei ole omaa DC-erotuskytkintä. Ja se tulee sitten merkitä selkeästi kyltillä. Esimerkiksi tuollaisella vihreällä pohjalla olevalla aurinkosähköjärjestelmän turvakytkin merkinnällä. Se, mikä on oleellista järjestelmän seurannassa, niin on nimenomaan tämä järjestelmän tuoton seuranta, jotta voidaan varmistua siitä, että järjestelmä toimii siten, kun sen on oletettu toimivan. Eli tässä on muutamalta valmistajalta esimerkkejä heidän tuoton seurannastaan. Eli tässä on ensimmäisenä Froniuksen kännykkäsovellus, joka näyttää tämänhetkisen tuoton, päivän kokonaistuoton ja 4 edellisen päivän tuoton. Eli tässä on hyvin yksinkertaista sitten seurata sitä oman järjestelmän toimintaa ja tuottoa ja varmistua siitä, että se toimii niin kuin sen kuuluukin toimia. Eli tällä menetelmällä saadaan sitten nopeasti havaittua ne mahdolliset viat ja ongelmatilanteet järjestelmässä. Ja toki tällä on sitten myös yksinkertaista vertailla sään vaikutusta tuottoon ja eri päivien tuottoa keskenään.
Ja siinä on sitten vielä SMA:lta vastaavan tyyppinen kännykkäsovellus, jolla voi sitten selata koko tuotantohistoriaa päivä, kuukausi ja vuositasolla, mutta ei sitten tätä tämänhetkistä tuottoa. Ja toki näiden mobiilisovellusten lisäksi löytyy sitten tällainen ihan puhdas desktop-selainversio tyylinen ratkaisu, jolloin sitten omalta koneelta voi kirjautua selaimen kautta järjestelmään ja seurata sitten sieltä hyvinkin kattavasti eri tuottotietoja eri ajankohdilta ja esimerkiksi sääolosuhteiden vaikutusta tuottoon. Tässä oli lyhyt katsaus aurinkosähköjärjestelmiin liittyvistä komponenteista ja niiden merkityksestä osana järjestelmää. Seuraavassa osiossa tarkastellaan hieman tarkemmin näitä erityyppisiä järjestelmiä, niiden kokoonpanoja ja myös sitä, että miten sitten tämä suuntaus ja varjostukset vaikuttavat tuottoon.